Tervehdys on suurleuka ja sikaaritestissä Christophe Originale Criollo Robusto. Ja Criollo on hyvää tupakkia, maistuu kivalta. Ligero on vähän ehkä tiukempaa tavaraa. Ja me olen polttanut tällaisen sikarin aikaisemmin, melkein tällaisen, mutta ei ihan. 2017 testasin Christophen Ligero Criollo Robusto, niin tämä on nyt originaali sitten, että se ei ole Ligero ensinkään. Olisiko liian vähän pehmeämpi? Se ei ollut oikein kiva smoke, me annoin sille vähän päälle 6 pistettä, olisiko ollut joku 6.1. Mutta eipä se mitään, nyt lähdetään testaamaan tätä. Tosi hyvän näköinen sikari, se on ronski, iso saparo hatussa ja jalka on tommonen niin kuin siinäkin aikanaan Ligerossa, velhon hihaja. Tässä on, tää on itse asiassa tää on dominikaaninen sikari, mutta se on Hondurasia ja pilotoa criolloa löytyy myöskin tietysti. Criollon sikaris kuuluu olla, criollo on yllättävä. Robustoksi melkoisen roteva, eli tämä on melkein 14 senttiä pitkä, 13.97 ja halkasia 2.14, mutta silti se on robusto. Ja on vähän keljua nyt toi hieno saparo sitten tosta särkeä, mutta ei voi mitään, jos sen mielii polttaa, niin näin on tehtävä. En ole vähän aikaa polttanut mitään tota criollosikaria, niin ihan kiva lähteä nyt kokeilemaan. Ja Christophelta, tää on kaiken kaikkiaan toinen Christophe, mitä ikinä on polttanut tai tulen polttamaan nyt tällä hetkellä. Ja tää on ihan tuoretta erää mulle. Nyt eletään joulukuun puoliväliä 2021 ja tuli ihan muutama päivä sitten nää sikarit tuttu toi Saksan reissulta näitä, niin kiva päästä kokeilemaan. Ja vois kyllä sanoa, että mulla ihan täysin uutta tuttavuutta, koska niinhän tää on ja kyseistä merkkiä käydä polttanut kuin yhden ja siitäkin on joku 4 vuotta aikaa. Ja melkein jo 5. Tää on aika tämmönen ronskin näköinen tää jalka, kun siinä on tuo tupakan lehteä. Mie niitä nyt raavit pois, vaan laitetaan se tuleen. Niin, unohin tietysti sanoa, veto oli hyvä. Kylmä maku oli vähän pahvinen, mutta ei juuri muuta. Aikaa tuhti. Ja tää ei oo muka Ligero sitten, no ei sitten. Tosi väkevä ja sellainen niin kuin todella tuhdin makunen. Tuntuu, että tämähän käy päälle kuin yleinen syyttäjä. Jestas, miten vahva heti alkuunsa. Mutta ei silti niin kuin sellainen älyttömän väkevä, niin kuin jotkut, varsinkin Nicaraguasikarithan on tuppa ole alkuun sellaisia hirveän kitkeriä ja viiltäviä, kunnes ne pyöristyy. Tässä ei nyt ehkä ihan just sellaista en löydä, mutta on kyllä aika miellyttävä, erikoinen ja vahva tämä alku. Ei, alun perusteella voi sanoa, että ei ihan se aloittelijoiden ensipölli, jos ei nyt jostain syystä tykkää todella vahvoista mausta noin muuten. Hyvin roteva. Ei tästä oikein juuri muuta saa irti. Ehkä joku vähän pohjaa palannut manteli. Joku vähän ruisleipäinen vivahde löytyy. Mut tosi kiva alku. Siitä se lähtee ja palaillaan tuossa puolivälin paikkeilla. Lupaa ihan hyvää kyllä. Christophe alkaisi olla puolivälissä ja onhan se hyvä sikari. Tosi voimakas, mutta miellyttävä. Ja on se myöskin sitten vähän mennyt pehmosempaa tai miedompaa suuntaa loppua kohti. Pientä vinoilua oli tuossa äsken, mutta se alkaa siitä hiljalleen suoristumaan. Pippurit. Erilaiset pippurit on se kantava teema. Ja sitten joku ehkä vähän semmoinen pieni kuivan kesän hellejakson jälkeisen sateen raikkaus löytyy myös. Oikeastaan aika kiva. Ei tästä nyt osaa enempää sanoa. Tosi lepposa ja helppo polteltava. Ei keljuille, ei temppuille pahemmin, ei mitään terveongelmia, ei sammuiluongelmia. Mennään varmaan jossain 7.5 tällä hetkellä. Jotenkin, niin vaikka tämä on mukava roteva, niin ehkä ihan vähän jättää kylmäksi. Saisi olla erilaisia vivahteita vähän enemmän. Niin, ja sitten sanotaan, että kaikki hyvä loppuaikana ja kaikki loppuaikana. Oliko Christophe nyt hyvä vai ei? Täytyy sanoa, että olen polttanut parempiakin sikareita, mutta tämä on jotenkin nyt ja tässä tilanteessa toiminut tosi hyvin. Siinä on sellaista perinteistä juurevaa sikarinmakua. Hyvää kriollomeininkiä, kiva vahvuus, voimakkuus, pippurisuus. Loppu on aika valkopippurinen, ei mitään kovin paahteisia tai palaneita aromeita, mutta sellaista hyvää rotevaa sikaria. Yllättävän tanakka savu vielä tässä kohtaa ja se mikä on kiva, niin se ei pala mitenkään järjettömän kuumana, mutta kyllä se alkaa nyt olla jo melko lämpöinen ja alkaa olla jo haasteellinen polttaa ja pitää, että se on nyt vaan tullut tämän sikarin aika loppua ja
Kyllä sitä varmaan voisi vielä enemmän poltella ehkä tässä näin, mutta ei se anna varmasti mitään enempää ja se saa olla siinä. Pisteessä vähän tippuu alle 8, se on 7,60. Ihan kiva pölliä. Näitä on vielä, olisiko näitä 5 vai 6, mitä mä näitä sainkaan hankituksi. Mutta että muutama on vielä jäljellä ja seuraavan todennäköisesti polttelen joskus, nyt kun on sen aika. Hyvillä mielin seuraavan Kristoffin kimppuun ja selkeästi parempi kuin se Ligero-versio tästä. Se oli kyllä tymäkkä ja jotenkin outo, mutta tää oli oikein viihtyisä, kiva polteltava. Kiva, kun katselit tämän sikaaritestivideon ja niinhän siinä käy, että nähdään taas joskus. Morjesta!